Paikoillanne. Valmiit. Seitsemän. Kenellä on vanhana Se on minun opettaja muutenkin. Kiitos. Oliko toi kohteliaan? Oli, sä opetat mun kaikki. Sä opetat miten eletään. Väite Kai nää muuten näkyy sillä oikeipäisiin. Eikö mansikka niinku paistamiseen, siis kasvattamiseen, tarvitaan jotain niinku... Ei tarvita. Niinku jotain... Taikavoimia. Joo. Noniin. Noniin. Mitä teillä on? Mulla on Karla. Oi kiitos. Mene puutarhari. Puutarhari. Puutarhuri. Myös silleen, että mä ajattelin, että ei välttis Iiro. Ja sit yksi Facebook. Myös silleen, että mä ajattelin, että ei välttis Iiro. Ja sit yksi Facebook. Kuka kasvattaa Yksi Facebookin testissä on kaikki sinkku. Mä ajattelin mennä japanilaisen miehen. Pohjois-Korea. Terveisiä vaan kaikille japanilaisille miehelle. Niin kuin varasta kaupasta ne murhaa ihmistä. Next question! Kyllä sullakin voi olla lapsia. Niin voi. Miten sä vaan synnyt nyt? I'm done. Sulla mitään lapsia tulee koskaan olemaan. Mut ei se haittaa. Kuka hyppäisi Rauhassa. Kuka hyppäisi benchihypyn? Onks kaikki linka? On. Koska mä nyt Anibos. I'm the king of Ei the vaan, mä en world. oikeesti varmaan ikin pystyisi. I want to make it out. Joo, mutta Ensi kertaan. Hei hei. Hei hei.